STP:ssä naisten joukkue pelasi perjantaina naisten pienpelisarjaa Talvisolan STP:s Areenalla. Täksi kaudeksi uudelleen koottu joukkue on pelannut hienon kevätkierroksen. Perjantai-iltana STP:s pelasi 2 ottelua. Ensimmäisessä ottelussaan se voitti FC Kuusankosken kakkosjoukkueen selvästi lukemin 4-1. Toisessa ottelussa vastaan asettui sarjakärki FC Kuusankoski. Ensimmäinen puolika tahkottiin tasaisissa merkeissä 0-0. Toisella puolella STP:s siirtyi 1-0 johtoon Iina-Riikka Niirasen upealla osumalla. Vierasjoukkue onnistuu kuitenkin tasoittamaan ottelun ja kotijoukkueen hyvästä yrityksestä huolimatta peli päättyy tasan 1-1. Näin ollen STP:s jatkaa sarjakakkosena vain 1 pisteen FC Kuusankosken perässä. Joo, miten tästä sitten kausi jatkuu? Samalla tavalla. Voitetaan vain kaikki pelit. Joo, mitä tavoitteita on? No nyt kun on näin hyvin mennyt, niin kun ollaan toisena, niin totta kai se on tavoite voittaa tämä sarjakärki ensi kerralla. Joo. 3-0 ainakin. Mikä on savonlinnalaisen naisjalkapallon taso tällä hetkellä? Ihan hyvä. Siis siihen nähdään, että meillä on edes porukkaa. Siis tosi hyviä yksilöitä, niin kuin äsken sanoinkin. Niin yksilöitä on tullut ties mistä, opiskelijoista sun muista. Niin hyvä taso. Joo, kiitos.